Ja tää oli tällainen, siinä on sellainen eksoottinen esitystapa, siinä on 2 kloonia ja ne puhuu korkealla äänellä ja ne esittää, ne laulaa, ne soittaa ja heittää vitsejä, heittää läppää, ottaa, se on sellaista niin kuin interaktiivista yleisön kanssa, sieltä tulee välillä, me heittää vettä kiukaaseen, vähän niin kuin voisi sanoa, että todella mielenkiintoinen uusi 2000-luku, 2010-luku ja ne just niinku, että vaikka olisi tylsempikin kirja, niin ne saa siitä mielenkiintoisempaa silleen. Jos miettii... Mä voisin kuunnella vaikka Raamattua tollasella. Et jos miettii vaikka tätä tilannetta silleen, että joku kirja nimeltä Punainen viiva, mikä on kirjoitettu joskus kauan sitten, ja miettii, että miten lukiolainen tai yläastelainen, miten se saisi, miten se menisi läpi ton tarinan silleen, että paskat se sitä lukis, mutta jos katsoo tuollaisen teatteriesityksenä sen, ihan törkeä hyvä. Tosi hauska. Tosi tommonen, kun toi on tommonen interaktiivinen, niin on hauska, kun yleisökin voi olla niinku mukana. Ja niinku, nekään ei pelkästään, että jos ne itse alkaa nauraa, niin se ei ole niille semmonen iso floppi. Et on tosi hyvä. Nää on ihan tää aika hauska ja yllättävän hauska kyllä. Samaa mieltä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä, että ne näyttelijät niinku oli mukaan siinä. Että ne niinku keksi kaikkea hauskaa ja sit niitten äänet oli hauska, ne oli semmosia kimeitä ääniä. Eli siis mä tykkäsin tosi paljon. Mä mietin vähän, kun mä kävelin sisään, että onko tää niin kuin näin pelkistetty tää systeemi, mutta se oli itse asiassa tosi hyvä, että se oli niin kuin pelkistetty. Ne pystyi niin kuin ottaa niin paljon erilaisia ulottuvuuksia siihen hommaan ja niin kuin se tarinan kerron eri muodot ja sitten intertekstuaalisuus, eikö se ole se sana? Joo, se on se sana. Niin ne sai sitä tosi paljon käytettyä, kun ne ei jäänyt jumiin siihen silleen ihan vaan perusnäyttelemiseen, vaan niin kuin otti paljon muutakin. Et mä tykkäsin sitä sen takia tosi paljon. No mä ite pelkään pellejä aika paljon, mutta en mä tiedä, tää on aika uuden käsityksen. Oltiin katsomassa tässä meidän koulullamme Punainen viiva -näytöstä. Oli erittäin hyvä, erittäin hyviä näyttelijöitä, erittäin hyviä vitsejä. Swagalicious as fuck. Swag. Niin, koska mistä vaan kirjasta periaatteessa voi saada esitettävän teoksen, se on niin esitettävää taidetta. Silleen, että niin esittää sen just 2 kloonina. Ei kukaan muu ole tehnyt noin. Kiitos paljon siitä, että kirjallisuushistoria kerrottiin niin nasevasti ja kiinnostavasti ja tuoreesti, oivaltavasti ja tarkasti. Iloista ja oivaltavaa. Ja sitten mikä oli hienoa oli se, että siinä oli niinku tämä kannanotto myös tähän nykyhetkeä tämän maailman ongelmiin. Että se ei ollut vain sitä historiaa. Kiitos. Kiitos.